No niin, tervehdys vaan. Ihan siis pahoittelen, toi viime jakso jäi kesken, mulla kaatu kone. Ei mitään ajuu, mitä siinä tapahtui, mutta kone päätti sammuttaa itseänsä, kun kilin kolin kolin ja brrr, kaikki näytöt sammuksi ja kone käynnisti itseänsä uudestaan, eli se jakso jäi siis kesken. Ei muuten, mutta mä olin vielä täyttämässä hyllyjä, että sen verran jäin. Pahoittelen, mutta se siitä, jatketaan. Eli mä olin vaan täyttämässä näitä hyllyjä täällä. Että mitään sinänsä te ette ole menettäneet. Itse asiassa nyt näyttää siltä, että kaikki duunit, mitkä mä teen, niin jäi nyt sitten joudun tekemään ne uudestaan. Upeeta. Kerrassaan. Okei, eli yksi muro, kolme jauhoa. Noin. Hetkinen. Minkä takia nämä appelsiinimehut on täällä? Sitten. Tai lopulla vaikka juustoon. No, ei me tarvita kyllä. Ei, otetaan kaksi sokeria. Noin. On kyllä hyvin. Siis mua nyt pelottaa, että onko mulla on hajoamassa. Tuskin prossu. En jaksa, että prosessori on menossa hajalle. Mä pelkään mun näytöohjainta. Tää rupeaa olemaan kyllä 3-4 vuotta vanha konekin. Ja niin. Tämä on Jimsin rakentama, ei omavalintainen, vaan niin sanotusti tehdaskone. Ja no, jokainen kone, millä takuu loppuu, mikä nyt on kulutustavaraa, niin ne yleensä hajoaa. Oli kyse sitten pesukone, tietokone tai mik hyvänsä, niin pelkään nyt pahoin, että tämä on saamassa tai tulemassa tiensä päähän. Kyllä tämä kerran on korjattu jo. Osittain tuulettimet vaihdettu ja muuta, mutta näyttistä ja prossuja näihin emolevyyn en ole kajonnut. Niitä saisi varmaan uudistaa jossain kohtaa. Mutta ne ei ole ihan halpoja juttuja, ne. Okei. Jatketaan taas tällä puolen. 4 pakettia pastaa, kaksi maitoa ainakin. Kaksi maitoa. 4 pastaa. Otetaan kahviin loput. Noin. Hyllyssä oli näköjään tilaa kahville, kun jätket lähti heti duuniin. Näköjään myös punaiselle pastalle on kysyntää. Oikein hyvä. Mihin mä tän laitan? Tuun. Noin. Nyt on kahviakin. Toivon mukaan vähäksi aikaa. Täällä on sitten kaikki ihan niin kuin ok. Ei hurja tilanne, mutta ok. Keltaisia muroja. Käsisaippua, spraitti. Keltaisia muroja, 2. Ei, mä otin 3. No ihan sama, olkoon 3. Käsisaippuita ja oliiviöljy, otetaan niitä vaikka 2. Otetaan 3. Täydet tilaukset kyllä. Toi menee tuonne. Tuo menee tuonne. Tuo menee tuonne. Aha. Jotain se käy heti hakemassa.
Oliviöljyt näköjään. Kässaippua oli tuossa. Oliviöljyä. Ai niin jo. Mä otin se yhden ekstra. Ei haittaa, hyvä vaan. Kässaippua. No nehän nyt menee jostain syystä kuin kuumille kiville. Noin. Kaksi chappia saa ottaa. Seven appia. Näin leikkimielisesti. Sitten on sitä, onko sitä elbow riisiä vai basmati? Total basmati riisiä. Mä veikkaan kyllä. Tää on niitä. Neljä. Sitten on kanats. Joo, loput kanoja. Noin. Me jää ihan hyvin viivaalle, saadaan tuo. Varaston laajennuskin melkein sama. Mitä helvettiä? Melkein samaa syssyä. No on kyllä, siis tää on ihan tosi köyhää, että näitä boksia, kun saisi olla noin kanaboksit silleen, että niitä menisi kaksi hyllyyn. Tuntuu jotenkin naurettavalta, että vie kokonaan se hyllytila. Noin. Kuinka paljon niitä chappeja nyt oikein menee? Nyt pitäisi mennä täältä. Jep, jep. Noin. No en tiedä. Tässä noin vessapaperit ja... Noin vessapaperit on näköjään loppu itse asiassa. Joo, tätä on vielä vessapaperit ja perunat tuonne varastoon. 5 ja... 5. Noin. Nyt lähdetään... Kiva. Nyt lähdetään sitten katsoa toi kauppatilanne, mikä siellä on. Onko siellä akuutisti joku loppu? Ja jos on, niin ne ostetaan heti ja loput laita pidetään säästössä. Vessapapereita on mennyt. Se vetki sopivasti se siitä. No ikke. Käy nopeasti katsoa mikä tilanne. Vessapaperit tuli just, tulee kas just täyteen. Joo, tilanne on hyvä. Isoja susheja. Olikohan nää pikkususheja nää? Katsotaan, joo. Okei. Eli isoja susheja. Pitäisköhän nyt sitten ottaa niitä varastoa. No en ota kyllä varastoa asti, kun ne on niin saamarin kalliita. Noin. Katsotaan noin meidän viinatilanteet. Niitä joitakin meni. Jep, isoja kaljoja meni ja näitä... Isoja kaljoja meni näitä tynnyreitä. Niitä voisi ottaa vaikka pari. Noita pari. Noin. Alright, nyt meillä on melkein varaa myös laajennukseen. Ei paljon puutu. Satane. Saadaan tuo varaston laajennus siis. Se olisi niinku seuraavana työmaalla. Noin, ja sitten toi sushilaatikko voidaan laittaa otten päälle. Perunoita ei mene hyllyyn, vessapapereita ei mene hyllyyn. Itse asiassa liitsit. On niitäkin vielä. Joo. Eiköhän tällä nyt pärjätä. Ihan pikatsekki vaan. Joo, on. Noita isoja maitoja on kyllä
aika vähän, mutta riittää tälle päivää. Nämä on kaikki kondiksessa. On, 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 on. Mä olin näitä uusia, no niitä takuulla on, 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 joo. Alright. Kauppa, mitä? Finish the day. Aha. Laitoin kaupan auki, tuli finish the day. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Meniköhän nyt tää peli jotenkin rikki? Mitään tuotteita ei lähtenyt kyllä hyllystä tai... Ottakas ihan sekunti. Toivottavasti toi auttaa. Tää helvettiä. Nyt mä oon ihan helvetin pihalla. Mitä mun piti tehdä? Jotain mun piti vielä akuutisti katsoa. Mun piti vaan avaa kauppa, eikö näin ollut? Okei. Kauppa aukes. Tää saatana. Ei onneksi ole yhtään kuumottavaa, että ensin kaatuu kone ja nyt heti perään peli menee niinku paskaksen. Hyi. Hyvin ikävä. Pannaan sanoa tosta eestä, ettei nää botit mene paskaksi näitten kanssa. Toivottavasti toi tuli videolla. Tai siis ei millään toivottavasti, en mä sitä toisi jotenkin kivaa, mutta siis että kukaan nyt ei ihmettele, mitä heille vettiä mä säädän. Nyt ei ole tällä kertaa, kerrankin voi sanoa, että minusta riippumaton asia on. Hyi. Katoin muuten, että mozzarellat on aika loppu, niin saisi melkein ottaa hyllyihin. Taas toi omakin kassa tossa, jos tulee hätä. Mut joo. Varaston laajennus on nyt siis tosiaan prioriteettina. Ja hyllyjen hankkiminen, että saadaan tota lisää kamaa tonne. Näitä tuotteita on huomattavasti enemmän kuin mitä hyllyissä on niin kuin vapaata. Niin siihen pitää tulla muutos. Katsotaas noin. Okei. Toi on. Ton mä maksan heti pois. Ton mä maksan seuraavaksi. Sata kolme. Kasi. Kiitos. Aha. Kasi seiska piste kaksi. Noin. Mä saan maksettua sen toisen lainan poikkeen. Noin. Nyt me ollaan vihdoin velattomia. Enää ei jää kuin noita laskunmaksuja. 4.5.9 valo päällä. Hyi, mulla ei oikeesti mun menee nyt kylmiä väreitä. Mä oon nyt pelottaa, mitä tässä tapahtuu. Korruptoituuko save vai kaatuuko mun kone paskaksi kokonaan vai mikä helvetti tässä nyt on. Ikinä ennen tehnyt noin.
Sori, vetää vähän vaitonaiseksi. Yritän tässä pohtia, että missähän tuo vika voisi olla. Ei sillä kone ei ole todellakaan mun elämä pärjää kyllä hyvinkin ilman, mutta onhan se nyt ikävää, jos kone hajoo. Kyllä koneella on helpommin maksaa laskut ja katsoa ohjelmia esimerkiksi. En mä kyllä ihan hirveästi koneella katso mitään. Normaalisti kännykällä ja Viaplayta tai näitä striimaa kännykästä suoraan telkkariin. Kyllä sillä koneellekin olisi käyttöä, jos ei muuten ainakin videoiden tekoon. Noin. Oho. Mä voin laittaa oman kassani jo kiinni. Joo, lihoja saa ottaa varmaan yhdet. Nyt kun rahassa löytyy, ei oo enää ei olla enää velkaa, niin nyt voi hyvin hamstrata. Oikein hyvä. Noin. Avataas toi toinen kassa, näyttää just siltä, että meinaa herrasmiehelle tulle kiire. Huomisen myyntipäivän jälkeen riittää takulla tuohon varaston laajennukseen. Tää päivä varmaan menee tavaroiden tankkaukseen. Ehkä. Katsotaan. Nää nyt tasaantuu aika hyvin, että mitään ei mene silleen niin kuin ihan törky paljon. Niin isot maidot on kyllä aina ongelma. Rouvalle muutama sauna ollut siitä oikein hyvä. Tykkään tyyli. Oho. 160. Kiitos. Se oli hyvin ostettu se. Täällä on tilanne mairittelevan hyvä. Pesuaineita meinaa olla taas mennyt aika hyvin. Noin. Vieläkö sieltä on tulossa joku? Ovechappi. Jokunen asiakaskin on vielä. Vissi toi on yksi ja... Ai, se onko enää yksi. Saa luvan mennä tuonne toiselle kassalle. Nyt osti kaveri aika paljon noita isoja susheja. Tuossa tulee joku huntin kauppa tosta. Katsotaas kohta. Lapsähtää tonne ylös kohta näkki.
147. Oikein hyvä. Tähän saas tulla itse asiassa levelit kauppatyöntekijöille. Varsinkin näille, että tämä olisi niin kuin säännös stage 1. Ja sitten stage 2 ja stage 3. Ihan maksimissaan siis 3. Se vähän toimisi niin kuin nopeammin toi kassatyöntekijä. Tässä on siis, kun tässä on niin hirveästi potentiaalia tässä pelissä, että mitä tähän voi tulla. Sitten tänne voisi tulla just tyyli jotain, kerran on pottusia ja tämmöisiä pitsoja. Tänne voisi jotain kodinkoneita tulla, tai no ei välttämättä uuneja. Mutta kiertoilmauuni, tämä mikä airfryeri, voisi esimerkiksi tulla ihan hyvin. Mitä kaikki, jotain kattiloita, kapustoja, whatever. Kaikki ruokkaan liittyviä veitsiä, joku satakesari tai Kiinan veitsiä, jotka maksaa joku 4 hunttia. Ihan siis, tää on niin loputon. Tähän voi tehdä ihan mitä vaan. Päivä on pulkassa jo. Alright. Apple juice. Alright. 270 se nousee siihen. Onks meillä akuutisti cheese parmesan, ei parmesan, kun grana padano. Joku parmigiano reggiano. Tota muuten, tosta tulee erittäin hyvää, tosta tota, mikä pasta carbonara tulee tehtyä hyvinkin useasti. Se on kyllä hyvä. Noita, tää on 6. Ei maksa mitään. Pannaan niitä hyllyhyn. Näille oli joku paikkakin olemassa. Oli muistaakseni tuolla. Jatketaan sille linjallaan. Noin. Onks perunoita mennyt? Ei. Tietenkään. Vessapapereita on mennyt kyllä todella paljon. Mut niitä on nyt hyllyt täynnä. Samoin perunat. Jep. Okei. Meillä on valkoista pastaa saa tilata. Kaljatynnyreet. Valkoinen pasta, kaljatynnyri. Joo. Isoja maitoja. Pesuaineet. En mä näitä muista kaikkia. Katsotaan. Noita 3. Isoja kaljoja. 2. Isoja maitoja, joo. Sitten oli vielä yksi pasta spaghetti, kyllä. Muistin, katos, kerrankin mä muistin kaikki, se on mulle erittäin harvinaista. Ei tästä kyllä siltikään viivalle jää. Mä ajattelin, mä olisin nyt saanut se varaston laajennuksen, mutta ihan en kyllä saa. Nyt mä hyllytän nää itse, kun tässä ei ihan hirveästi tarvitse touhuta. Hän tuli näin paljon. No, ei se mitään. Jääpähän varasto. Pannaan tonne sekahyllyy niitä. Ai nyt oli 2 vodkaakin mennyt. Miksi se mulle kiinnittää mitään huomioon? No, hyvä. Hyvä vaan, että on mennyt niitä kiinni. Okei, minkäs kokoisia pakkauksia nää? Okei, mä otan yhden ison maidon tohon hyllyyn vielä. Otan 3. Hei,
mä otan yhden, otan kolme. Näitä menee sen verran paljon, niin näitä nyt saa luvaa ollakin varastossa. Noin. Sitten mä katson taas nämä. Hetkinen, mikä perkeleen peruna täällä? Miksi? Ja. No, se nyt sitten näköjään on siellä. Mitä? Saamari kun ne tökkii. Miks mulla mozzarella on parissakin paikassa itse asiassa? Miks mä jossain tässä mä näin? Tuolla on yksi mozzarella, mä näin tommosen jossain muuallakin. Tuolla. Tai se pois tuolta. Joo. Joo, kyllä meillä on se tilanne, me voidaan kyllä avata kauppa. Juu. Joo, eli nyt on sitten se varaston laajennus ja sitten noita hyllyjä. Saadaan lisää tuotteita hyllyyn. Hetkinen. Vihreät oluet ovat hyvin menneet kaupaksi. No niin, no niin, kauppias on paikalla. Hyvää huomenta. Tervetuloa kaupoille. Ei tarvi hirveästi enää odotella. Haa, kaupan valot. Niin pitää olla aina. Nonni, sieltä tulee ensimmäistä. Ai. Sä tulitkin tänne. Mitä? Check out this close. Mitähän tää nyt sekoilee? Ihan oikeesti. Mitä helvettiä? Se ei ollut closed. Mulla ei ollut sitä lappua tossa, mutta sen väitteet että mulla on muka kiinnittää. Oho, 164 ja 20, oikein hyvä. Mutta pari sataa ei ole vieläkään päästy. Lähellä ollaan monesti käyty, mutta 200 ei ole menty. Se pitäisi pikkuhiljaa kyllä rupea tulemaan. Sen päälle on kiva saada tuommoinen 17,50. Sata kaksi yksi, oho, 20. Okei, mikäs meidän tilanne? Kylmäsavulohta. Ei toi oikeastaan taida kylmäsavulohta olla, mutta lohta nyt kuitenkin friteerattua. Friteerattua, juu. Siis kun niin... Mikä se on? Ei friteerattua, kun... Nyt mulla on ihan liian tyhjä. No, te tiedätte mitä mä meinaan. Kaupassa, meidänkin kaupasta myydään. On kylmäsavulohta ja sitten kraavattua. Se sanahan se oli. Kraavattua lohta. Mä veikkaan, että tuon sellaista. Jos Amerikassa on kraavauksesta mitään tiedetä. Luultavasti kyllä.
Lihat on ihan ok. Täällä on tilanteet ihan ok. Oho, sipsejä on mennyt tosi hyvin. Vodkaakin on nyt ruvennut menemään. Nice. Ihan oikeesti. Se on muuten pukumies bännissä kohta. Ja sinä kans. No okei, sulle on vähän anima, anteeksi, kun ostit sen vähän paremman, vähän paremmin tuotteita, mutta jumalan kautta. Ei pitäisi näillä leveleillä enää myydä jotain yksittäistä räkäpizzaa. Ranskan pottusia rupeaa olemaan kans vähissä. Kiitos. Näitä on ihan todella hyvin. Lohta menee nyt tänään ihan todella paljon. Isot jussitkin on näköjään lopussa. Tästä on valkoinen pasta, sitä meni viimeksi aika paljon näköjään meni nykkiin. Sata kolme kaks, oikein hyvä. Please. Mummu, hei. No niin, nyt näyttää paremmalta. Oikein hyvä. 227. Nyt menti yli 200 niitä kulisi. Oikein hyvä, oikein hyvä. Joo. En tiedä, ei tarvi välttämättä tulla takaisin, että ensi kerralla ostaa 150 vähintään. Mur R. Nyt on raha tosi hyvin. Saadaan takuulla kaikki hyllyt täytettyä ja sitä varastoa isommaksi. Siitä seuraava etappi onkin sitten se, että saadaan koko varasto täyteen taas, että nämä herrat pysyy aktiivisena. Mun ei tarvii enää huolehtia muuta kuin niiden hyllyjen täytöstä ja välillä heiluu kassalla. Miksi te kaikki hei, venaatte siellä? Kassa ykkönenkin on auki. Tai itse asiassa kassa kakkonen, tuo ykkönen. Tänne päin. Sata ja 70. Kalja ja lihaa. Nyt kuulostaa oikein miehen hommalta. Jaha. Sitten onkin pitkä aika, kun joku tuote on loppu hyllystä, mutta nyttäpähän on näköjään pasta ilmöy. Perkele, kun mua huolestuttaa. Mennä vähän pelimotivaatioon mennä, kun mua pelottaa nyt tämän koneen tilanne. Mä nyt toivon, että kyse on vain yksittäisestä tapauksesta. Mulla ei todellakaan riitänyt markat hommaa mitään uusia palasia koneeseen. Veron palautuksetkin on vaan onnettomia kymppilöitä. Niillä ei ole paljon tietokoneosia ostella. Joo. No mutta, nyt meillä on rahaa kuitenkin, kun rosvo roopella. Pistetään kaikki paikat taas turvoksiin ja otetaan se hyllytilan tota noin, tai varaston laajennus ja hyllyjä lisää ja niin eteenpäin. Katsotaan, että tämä kauppa on varmasti tyhjä. Kyllä, kiitos.
päivä pulkkaa, 55 asiakasta, 17 tuotetta on liian kalliita. Sen nyt saattaa arvata. Hetkinen, oli chocopikit muuten, mitkä nousi. Ihanaa. Mitäs, mitkäs muut ne sitten oli? Apple juice ylöspäin. Bleachi. Mehuvalkaisuaine. Selvä. Mun mielestä niitä oli kyllä nyt 4, täytyy katsoa. Mehu. Valkaisuaine. Hetkinen. Onhan ne tuolla. Mehun valkaisu aina. Nyt täytyy ihan oikein katsoa. Jotain multa puuttuu. Murot laitettu. Omenamehut laitettu. Hei, cleaneri. Se oli tullut alas. No niin, nyt mulla on sitten kaikki. Noin. Sitten, ihan ennen kuin mä lähden sitä täyttää mitään, niin me otetaan billsit. Noin, ne on maksettu. Storage. Kyllä, kiitos. Ja aivan kuten ajattelinkin, niin se leventyi. Pannaas toi tonne vähäksi aikaa. Sekahylly saa itse asiassa jäädä toho. Nää saa jäädä toho. Kuinka monta mä tarviin näitä? Oli 4. Riittäkää mun rahat tohon kaikki. Riittää. No kun 800, niin mä saan tänne kolmannen täyttäjän. Hetkinen muut. Siis laitetaanpa näin päin. Siitä ruvetaan taas katsoa, mitä noita seuraavan tierin tuotteita tuonne saadaan hyllytiloihin. Kanat ja vessapaperit tarvitsee omansa, sen mä tiedän. Samoin itse asiassa bleachit. Ikävä kyllä. No niin. Alright, katsotaan sitten. Vihreitä olutta, pihvejä. Pannaan ne nyt ihan ensin tonne. Ensin hyllyt täyteen ja sitten vasta katsotaan noin muut. Noita puuttu. Punainen juusto. Sipsit. Sipsit ja punainen juusto. Se oli heti tonnin paukku. Ei mun taida kyllä nyt ihan hirveästi taas jäädä tonne varastolle ostettavaan. Okei, no ne on nyt kuitenkin täynnä. Nyt ne varsinkin täynnä. Mihinköhän mä nää sitten laittaisin? Varmaan ton. Tortilla sipsejä. Tajusin vasta, että näiden nimi on Covidos. Onko täällä jotain tekemistä ton vitsauksen kanssa, mikä meille pari kolme vuotta sitten tuli? Vai kauan tästä? Ei mitään haju. Jaha, jää vielä parit sipsit ylikin. Oho. Ne voi mennä vaikka tonne. Noin. Tonni kala on loppu. Vodka on loppu.
Brown sugar. Okei, okay, katsotaan muistako kaiken. Vodka. Hetkinen, ostinko mä noita oluita ikinä? Vihreitä oluita. Ostin. Täytyy mennä asia kerrallaan. Muuten tästä ei tuu mitään. Mhm. Näitäkin on. Laitetaan sen vaikka tuonne alees. Jos punaista juustoa ja noita vihreitä oluita saisi varastoa tänään. Se olisi aika hyvä. Se pitää tietysti käydä tarkistaa nuo muut tuotteet, että niitä on vielä. Katsotaan miten rahat riittää. Rahaa ei ole paljon enää, mutta riittänee vähäksi aikaa. Okei, vesi rupeaa pikkuliaan loppuun. Konetiski, tabletit, sokerit. Konetiski, tabletteja. Sitten se pasta elbows oli muuta kokonaan loppu. Toi. Sitten katsotaan tänne. No, täälläkin on kaikki alkaa olla lopussa. Joo, eipä tässä tarvii taas himoita kyllä mitään säästöhommia. Valitettavasti. Mutta jos ensi kerraksi jää sitten jo käteen jotain muutakin kuin ei oota. Ostikohan, näitä mä ostin kyllä aika paljon. Täällä on kaikille omat paikkansa. Tuo on tuo sekahylly. Ja näillekö mulla ei ollut siis paikkaa. Muistaakseni kyllä mä olin laittanut konetiskitableteille paikka, mutta en sit vissiin ollut. Selvä. Vodka. Ja sitten tuo varaston järjestys. Mä rupean laittaa silleen, että pesuaineet on yhdessä paikkaa ja tai kaikki pesuun liittyvät just niinku astianpesutabletit ja shampoot ja bleachit ja you know. Oho, väärä paikka. Ne kaikki saa oman paikkansa silleen järkevästi pikkuhiljaa, mutta nyt just nyt tällä hetkellä sille ei mitään merkitystä, kun mulla ei ole rahaa ostaa niitä. Mitäs täällä oli? Täällä on vieläkin risää näitä. Aina väärä hylly. Noin. Okei, jos noita vihreitä oluita ja näitä elbowsseja nyt saisi ostettua sen verran, että riittää hyllyyn, niin olisi aika hyvä. Okei, kaksi leipää. Kaksi leipää, yhdet jauhot. Kahdet jauhot, yksi leipä. Ei kun väärin. Näin päin. Öljy on teetä ja juustoa voisi ottaa. Ja maito. Maito, tee. Mutta valkoisia muroja. Kahvi ja peanut butteria. Okay. Pari kahvia. Sitten peanut butteri 3. Ja sitten mä otankin noita laakereita 3 ja mikä se oli se konetiskitabletti, joo.
ottaa niitä tota. Ei me saada kuin vissiin yksi. Jep. No, mut nyt niitäkin on hyllyssä sitten. Ei pitäisi loppu heti kesken. Huom pitäisi. Aha, viinipatteria näköjään oli mennytkin aika paljon. Pannaan tohon noin. Hups, väärä. Mölöt oli lopuusa. Ahaa, pinnit batteri ei mennyt kaikki. Hyvä. Erittäin hyvä. Mitä? Mihin helvetti mä tätä oikein yritän laittaa taas? Hylmä mies. Nonni, nyt on teitäkin takulla ihan tarpeeksi. Toi meni tuonne. Tuo menee tuonne. Ja sit näitä oluitahan mä otin tänne hyvinkin varastoon. Kahvi. Joo, niin tosiaan haluan siis kaikki nämä tuotteet sille järjestykset on tyyli, vaikka alkoholit on tossa ja pesuaineet on tossa ja niille. Te snaijatte ihan takuulla heti, mitä mä meinaan. Oi paska, mulle noihin. Oi, noihin ei ole vara. Mutta loppuu muuten ihan oikeasti tuotteet käsin. Ei se mitään. Yksi vielä päivä tähän. Sitten mennään näköjään taas tunnin pituiseksi tämä jakso. Olkoon sen korvaus siitä, että aikaisempi jäi kesken. Ei siinä ollut mitään muuta kuin hyllytystä, mutta kuitenkin mua harmittaa ihan hirveästi, että koneet sekoilee. Tää on arvatenkin taas kiinni. Nyt se ei ole enää. Saa tehdä duunia. Oho. Tuli Jussi paita, mutta valkoisena. Onko Juha Miedon poika? Oho, ei pidä hakkaa mikki. Pahoittelen. Jaha, saatiinhan me se asiaksikin sieltä. Nämä oli muuten lopussa nämä sokerit muistaakseni. Jep. Olikin tasaraha. Nyt kun mä rupean oikein miettimään, niin ei tätä voita kyllä silleen niin kuin liikaa ole. Oikein tässä nyt on kolme myyntipäivää mennyt, niin nyt ne vasta rupeaa tyhjentyä. Samoin jogurtit, niitä käy. Nyt on, onko tämä jo viides päivä? Niin ne kaksi pakettia on riittänyt. Et sillehän nyt ei oo mikään akuutti hätä minkään kanssa. Miten voi olla mukaan liian kallista? Ei oo, se on just hyvä. Tässä nää kananmunat. Niissä oli sen verran pieni voittopyyntö, niin kelpasivat. 205. Ihanaa. No niin. Ja tasarahoillakin vielä maksavat. Aivan ihanaa. Hyvin männö, hyvin männö. Mä sokeri pääs loppumaan. Se ei ole hyvä juttu taas vuorosta. Eihän mä ottanut lainaa. Enää. Vai otinko?
En oo ottanut. Huhhuh. Rupesin oikein miettiä, että ei saamari, onko mä vieläkin velkaa jonnekin. En oo. Nyt kaikki loput on niinku... Joo joo. Kaikki on niinku kotia päin. Jos 3 tonnia sais, niin mä saisin joka ainoan tuotteen hyllyn täyteen ja jäis vielä mahdollisesti yhteen tuotteeseen varaa laittaa tonne hyllyyn. Vaatii toki, jaha, äänen murros. Vaatii toki sen, että noi ykköstierin kamat, mitkä mä oon tonne ladannut ja pitänyt niistä huolta, että niihin ei tarvi myöskään ihan hirveitä tankata. Muuten näyttää oikeinkin hyvältä. Perhana isot susit menee kyllä niin nopeasti. Joo, nyt saat luvan ottaa. Susi Large 2, kiitos. Nää ei saa loppua, koska nämä on hyviä tuotteita. Hetkinen. Mitä? Meni jotenkin niin härskisti, niin... Menee pieni ihmiset sekasi. Noin. Siinä kun yksi jonossa vasta. Ei kun on siinä 2. Jee. Nyt tuli 3. Oho, hetkinen. Ah, olihan mulla siinä... Hieman porukka. Oli niitä 4 kuitenkin. Näilläkö meinasit ellä? Jogurtit ilmeisesti ei mene kaupaksi sen takia, kun niissä on niin kova profitti. Mut niin kuin sanottu, mä nyt en pyri tässä täydellisyyteen. Mä yritän tässä pärjätä ja saada laajennettua ja muuta, niin mulla on pakko pitää hinnat niin tosti korkeuksissa. Sitten kun mä oon tyytyväinen kaikkeen muuhun, niin sit mä käyn koko kaupan läpi inventaario. Laitan kaikkiin vaan ihan joitakin senttejä voittoon. Mut vielä ei ole sen aika. Nyt tässä koitetaan olla todellinen kauppias. Nää K-Marketin hinta. Menkää Lidliin, jos siltä tuntuu. Kyllä minnekään 3 tonnia päästä. Olisi vielä mahdollista, mutta epäilen kyllä vahvasti. Joopa joo, joopa joo. Aha. Please. No, on se lähellä se 3 tonnia kuitenkin. Toki tulee kuitenkin vielä sisään. Jep, enempää ei tule.
No ei tosta kyllä 700, jos kaikki myys 200, niin sitten joo. Tai vähän alle 200. On täällä kyllä porukkaa kaupassa. Tuossa on kaksi vielä, kolme pyörii vielä. 5 hunttia pitäisi tulla. 5,5 itse asiassa. Nyt on kaikkea ihan okosti. Voita ja kananmunia saa ostaa ja samoin jogurtteja. Ja itse asiassa hummusta, sitäkin on mennyt tosi hyvin. Aha, tonnikala on loppu kokonaan. Okei, tää on ilmeisesti, saa sulkea jo. Ei nyt 3 tonnia menty, mutta ei se mitään. Kyllä mä tolla rahalla jo hyllyni täytän. Nää on kyllä ihan päin helvettiin nää valot. Vähän tänne päin. Tänne päin. Tännekin saa ostaa kohta. Lisää valoja, jotta näkee. Hetkinen muuten. Minkä takia mä olin just tuon leipää, kun mulla sitä näköjään oli täällä. God damn it. Appelsiini mehut, ne mahtuu. Hunoja murot, ne mahtuu. Okei, leivästä ei tarvi huolehtia. Yksi jauho. No, perunat voi ottaa hittoon tuolta. Joo. Aika hyvä. Aika hyvä. Tää rouva vielä, ja tää näköjään ostikin ihan hyvin. Päästään sinne 2900 varmaan aika lähelle, mutta... Ei sen piemmälle. No, 215. Hehe, $2 vaan ja $1.5. 1.3. 1.28 on tarkka. Voi helvetti. No joo. Alright. Päiväpulkka, katsotaan mitä tää meni. Joo, 15 tonne ei oo tyytyväisiä, mutta profiitti oli 3200, niin siihen mä oon niinku tyytyväinen. Hetkinen, cola soda, eli ihan normikokis on nousussa. Se saa ollakin noin. Alright. Nyt minä kiitän ne kuittaan. Kiitos, jos olet seurassa tämän liki taas tunnin verran ja edelleen pahoittelut tuosta aikaisemmasta jaksosta. Se jäi hyllyttämisestä jäi kesken ja näin, ettei sinänsä mitään menettänyt, mutta edelleen harmittaa, kun en päässyt sanomaan. Mutta kiva kun hengasitte. Nyt minä kiitän ja kuittaan ja nähdään ensi kerralla. Nyt se on kiitos ja moi moi.